tällä videolla me kuunnellaan Konnomarista juttua, ja koska Heidi on perehtynyt tähän, niin haluatko kertoa, mistä on kyse? Mä en tiedä siis käytännössä yhtään mitään. Että... Joo, siis mä oon tosiaan lukenut nämä molemmat kirjat joskus 3 vuotta sitten ekan kerran, ja nyt mä oon sitten aloittanut tätä kakkoskirjaa lukemaan uudestaan. Joo. Ja tämän ensimmäisen kirjan nimi on tosiaan Konmari, siivouksen elämän mullistava taika, ja tämä Konmarin kirjoittaja on Marie Kondo, ja siitä se on tosiaan niinku saanut nimensä tämä. Joo. Ja tämä Marie on tosiaan japanilainen tämmönen niinku, siis kodin järjestämisen niinku tämmönen opastaja tämmönen. Joo. Ja hän on tosiaan niinku luonut tämmösen oman metodin siihen, niinku, että millä tavalla asunto kannattaa järjestää, ja että miten se sitten niinku pysyisi jatkossa myös semmosena. Koska se on aina se haaste, että kun sä kerran siivoat, niin se on mitä, 30 minuuttia siis. Tyyli, joo. Ja tosiaan siis monet ehkä yhdistää Konmarin minimalismiin, mutta sitä se ei oo, vaan se koko pointti on säilyttää sellaiset esineet, jotka tuottaa sulle itselle iloa. Ja joo, siis, ja sitten ne... Mä luen takakantaa tässä samalla. Joo, ja sitten ne käydään tosiaan, kaikki tavarat käydään läpi silleen niin kuin kategorian mukaisesti. Joo. Että itse ainakin niin kuin, aina ennen on siivonnut silleen niin kuin just huonehuoneelta ja laatikolta, mutta ei, tässä siivotaan kategorioittain ja karsintaan tavaraa niin kuin kategorioittain. Ja... ensimmäinen kategoria on vaatteet, ja siinäkin on sitten tietysti niinku alakategorioita, että on paidat ja alusvaatteet ja sukat ja ihan tälle loogisesti. Ja sitten toinen kategoria on kirjat. Ja no ensinnäkin siis tämä Konmari sanoo, että säilytä vain 30 kirjaa, että et tarviiko sitä nyt niinku välttämättä sen enempää. Sos. Mutta se toki, että jokainen säilyttää sen niinku mikä itselle tuottaa iloa. Ja sitten seuraava kategoria on komono, eli sekalaiset. Ja siinä on sitten ihan hurjasti niitä alakategorioita, eli esimerkiksi niinku kaikki keittiövälineet niinku kuuluu tähän, ja harrastusvälineet ja ensiaputarpeet ja tämmöiset kuuluu sitten niinku tänne komonon alle. Joo. Ja sitten neljäntenä on muistoesineet, eli pehmolelut, valokuvat, postikortit, tämmöistä. Ja se tosiaan tässä on niinku ideana on se, että kun se lähetään niinku vaatteista, mitkä on niinku yleensä helpoimpia, niinku karsittavia, niin että kun se lähetään niinku sieltä ja edetään tämmöisiin niinku haastavempiin kategorioihin, niin sitten se sä alat niinku pikkuhiljaa hahmottamaan sitä, että mikä on se iloa tuottava. Niin kuin se, mikä se on se tunne? Joo. Ja minkä perusteella sä sit karsit? Mä tässä vaiheessa kysyn, kun ne on semmosia iloa tuottavia juttuja. Mm-hmm. Niin en tiedä, jos se on semmonen niinku joku esine, vaikka jos on jotain niinku koskettavaa, ei välttämättä just iloista muistoa, vaikka joku valokuva hautajaisista esimerkiksi, että se ei tuota sulle iloa, mutta kuuluuko se silloin niinku heittää pois? No siis... no itse asiassa mä en tasan tarkkaan enää muista, että miten tuossa ekassa kirjassa siitä sanottiin, mutta siis jos se nyt on semmoinen, niin kuin, että se kuitenkin jotain liikuttaa sun sisällä ja sä haluat säilyttää sen, niin totta kai niin kuin, siis silleen, ja ehkä just jotkut hautajaiskuvat esimerkiksi nyt on ehkä vähän silleen äärimmäisen vaikea niin kuin vielä, että no joo, että miten tämä nyt tuottaa iloa, mutta se on niin kuin muisto. Ja sitten Konmarin oppeihin kuuluu myös järjestää vaatekaappi, silleen niin kuin, siis pystyviikata ne vaatteet. Aa, okei. Ja et, silleen, että se taitellaan sillä tavalla, mulla itse asiassa olisi tuossa paita, mutta ehkä mä nyt... No näytän nyt meille, demonstroi. Mä en nyt tiedä, sitten tää menee aivan... ja mä nyt mä nappasin sun paidan tästä. Joo. Mennä. Nyt mua alkoi ressaamaan ihan kauheasti, koska en ollut valmistautunut tähän.
Ja vielä tommonen mun kivanha lötröttejä paita siinä, mutta niin. Kokeile työstää mut siis, sitä. Ideana on siis silleen tehdä sit, mä nyt alat täältä suoristelemaan kaikkia näitä ruttuja, koska... Se on varmaan mahdoton tehtävä. Joo. Ei oo, ja siis itse asiassa jos tämän tekis niinku kunnolla, mikä voisi ehkä olla ihan hyvä niinku tässä videolla näyttää, niin ideana on tässä siis pystyviikkauksessa just se, että se pysyy sit niinku, että sinne ei tuu niitä ruttuja. Mutta tosiaan siis se vaan, että se taitellaan paita, oli se sit mikä tahansa paita, niin taitellaan tälleen niinku tämmöseksi suorakaiteen muotoiseksi. Ja sit sitä vaan niinku lähdetään taittelemaan. Ja tää on nyt erittäin nopea ja niinku näin. Mut sit siitä tulee tämmönen rulla, kerä. Ja se tosiaan niinku... Niin. Sit se vaan niinku pistetään hyllyyn tällä tavalla. Tai kaappiin tällä tavalla. Ja ai että se näyttää nätiltä. Kun siellä on niinku kaikki vaatteet niinku tälleen. Ja sit vielä, kun ne on värijärjestyksessä. Juu. Onko tästä jotain helpotettua laiskan ihmisen versiota? Tuo on se helpotettu laiskan ihmisen versio. Okay. Koska siis mä oon ollut aina ihan todella surkea niinku vaatekaapin järjestyksen ylläpitäjä. Siis se on aina ihan räjähtäneen näköinen silleen, että jos mennään tämmöisellä perinteisellä tyylillä, että ne on niinku tälleen niinku pinossa ne vaatteet. Niin ei, siis se on aina ollut ihan räjähtänyt. Mut sitten kun mä siis 3 vuotta sitten tosiaan perehdyin näihin, niin siis et usko, mä en niinku, mulla äitikin kun oli kerran käymässä, niin se kahtoi mun vaatekaappia silleen niinku, että hyvä Heidi! Juu. Et se on todellakin siis elämän mullistava taika. Ja no sen verran mun täytyy itse asiassa kyllä tunnustaa, että kun tässä on tosiaan, että se pitää niinku käydä tälle niinku kategoria kategorialta ja tietyssä järjestyksessä, niin mähän en oo käynyt sitä ihan loppuun asti. Joo. Että mun pitäisi aloittaa nyt niinku uusi kierros ihan silleen alusta. Joo. Alusta, ja et ideana on myös silleen niinku, että se käytäs aika semmosena nopeatempoisena projektina, että se niinku siitä saisi sen niinku parhaimman niinku hyödyn irti, tai niinku, että se tulisi silleen niinku parhaimmalla tavalla tehtyä. Mitä näissä kirjoissa on sitten eroa keskenään? Tämä on semmoinen niinku, tämä on tosiaan se ensimmäinen kirja, ja se, että missä kerrotaan niinku koko juttu. Tai siis, no niin se... Pohjustetaan aina. Kyllä, ja, joo. Ja sitten tämä menee niinku vielä syvemmälle, ja ehkä niinku tässä kerrotaan niinku se idea, ja tässä käydään ehkä enemmän niitä kategorioita silleen. Okei. Ja niin kuin, joo. Et periaatteessa voi hypätä suoraan tähän, vai? Joo, kyllä. Joo. Joo, sanoisin, että toki, että jos haluaa sitä ideasta vielä enemmän irti, niin mä aloin selaamaan, että joo. Niin siis, että jos haluaa niin kuin siitä, että jos ei niin kuin pääse käsiksi siihen, että no minkä takia tämä nyt on niin kuin se juttu, niin kannattaa ehkä kuitenkin aloittaa tästä pinkistä. Ja sen verran, sä just luet tätä, mutta mä vedän tämän tästä välistä. Eli tässä kakkoskirjassa on kivasti, että täällä on siis kuvia. Toki tästä voisi laittaa sit niinku ihan kuvatkin tuohon jälkikäteen muokata, mutta siis täällä on tosiaan siis ihan siis oppa, niinku kuvaohjeet siitä, että millä niin, tavalla... Niin, laskustuksia ja... Joo. Joo. Aivan, aivan. Ja joo. Mitähän muuta mä sanoisin? Siis tää todellakin, tämän toisen osan nimi on, mikä sen osan nimi on? Iloa säkenevä järjestys. Ei tosiaan, siis yleensäkin niinku marittajat puhuu vaan silleen, niinku, että pinkki kirja ja valkoinen kirja ja tällä tavalla. Joo. No mikäs sitten meillä on tää kolmas kirja täällä? Joo, jos ei aivan tämmönen niinku japanilainen tyyli niinku nappaa, niin sitten voi tutustua suoraan tähän suomalaisen Mira Ahjoniemen kirjoittamaan Loistava järjestys. Ja itse en itse asiassa ole tuota lukenut, muistaakseni. Joo. En. Mutta olen siis kyllä niinku sen verran perehtynyt, mutta tosiaan, että se on sitten niinku tavallaan suomalainen, voisi sanoa, että suomalainen versio niinku näistä. En tosiaan nyt osaa sen
suurempia siitä sanomaa sitten. Joo. Täällä on selvästi enemmän kuvia. Mm. Että voi olla sinälläänkin vähän ehkä kevyempi, mutta veikkaisin, että ei mene ehkä ihan niin syvälle kuin nuo. Että... Joo, niinpä. Ja tosiaan tälleen näppituntumalla. Niin, kyllä. Ja japanilaisessa kulttuurissahan on myös se hengellisyys aika silleen niin kuin tärkeässä osassa. Ja et esimerkiksi, siis sehän tosiaan, että millä tyylillä sä käyt jokaisen esineen läpi, niin sehän on silleen, että sä otat sen esineen käteen ja mietit, että tuottaako tämä mulle iloa, ja sit sä niinku voit siis fiilistellä sitä, että miltä se, minkälaisia reaktioita se esine tuottaa sun kropassa. Joo, ei mua vaan vähän huvittaa tämän, joo. Joo, mutta siis tää on se, niinku, millä tavalla no. siis Marie neuvoo näissä kirjoissa no. tekemään. Ja se tosiaan niinku, sitä pitää niinku fiilistellä. Ja se, että sen takia sitä myös niinku edetään just niinku ne kategoria kerrallaan. No. Ja sit, jos sä päätät, että okei, tämä on nyt se niin kuin säilyttämisen arvoinen ja tämä tuottaa sulle iloa, niin sit sä laitat sen, niin kuin, kun sulla on ensin ne kaikki talon sen kategorian esineet kasattu siihen yhteen pinoon, niin sit sä laitat sen niin kuin, tosiaan siihen säilytettävien pinoon, ja sit vasta kun oot käynyt ne kaikki läpi, niin sit vasta mietit niin kuin, niille sen paikan. Mm. Että, ja yritetään niin kuin, säilyttää kaikki esineet, niin kuin, tai saman kategorian esineet niin kuin mahdollisuuksien mukaan samassa paikassa. Aivan, joo. Ja sitten taas, jos sä päätät, että okei, tämä ei nyt niin kuin, tuota mulle iloa, sä kiität sitä esinettä ja sit niin kuin, hävität sen silleen oikealla tavalla. Joo. Ja esimerkiksi se on jäänyt mulle mieleen näistä, niin esimerkiksi pehmolelujen kohdalla oli niinku tämmönen ohje, että niihin liittyy tietysti niinku paljon tunteita ja niillä on kasvot yleensä niinku pehmoleluilla. Mm. Näin, niin Marie neuvoo, että sä voit peittää sen niinku esimerkiksi nallen kasvot niinku jollain lakanalla tai paperin palalla. Joo. Mun tulee mieleen semmoinen ruumis, joka peitetään, että sieltä näkyy vaan varpaat. Joo. Joo. No, mut siis kaikki mikä helpottaa, niin totta kai sitä niinku kannattaa käyttää. No. Ja siis osa ihmisistä on vienyt tämän niinku ideologian aika niinku silleen pitkälle, että joillakin se niinku ulottuu sit myös niinku ihan ihmissuhteisiin, että kun on niinku käynyt ne tavaransa läpi, ja tosiaan siis se pitää huomauttaa sanoa, että niinku toisen henkilön tavaroita ei saa käydä läpi, että vaikka asuttaisiin niinku samassa taloudessa ja oman kumppanin tai oman lapsen niinku tavarat häiritsis, niin Marie kertoo, että kyllä ne sitten ajallaan ne ihmiset tulevat, niinku, tulevat perässä ja niin kuin, että kun näkee sen niin kuin vaan sit omasta esimerkistä sen, että joo. mitä se toinen on saanut aikaan. Ja tosiaan se, mitä mun piti sanoa niistä ihmissuhteista, siis että se tosiaan, että sitten kun oot niin kuin huomannut, siis siitä tulee oikeasti semmoinen tietynlainen keveys sitten, joo. kun oot niin kuin saanut karsittua ylimääräistä tavaraa niin kuin ympäriltäsi ja kaikkea semmoista niin kuin turhaa ja näin, niin sitä alkaa pikkuhiljaa, että jos on jotain niin kuin vaikeita ihmissuhteita tai semmoisia, että tajuaa, että se ei vaan niin kuin ole oman ajan arvoista se toinen henkilö, niin se niin kuin menee ihan sinne asti. Joo, täällä itse asiassa tämän kirjan täällä takanakin lukee, että saat lisää rohkeutta minimoida elämästä negatiivisia asioita. Niin, tämän, kyllä. Et jotain enemmän kuin pelkkä siivouskirja. Todellakin, siis paljon muutakin kuin pelkkä siivouskirja. Joo. Satuko tietää, onko näitä meidän e-kirjastossa? Voidaan tarkistaa toki ja laittaa se sitten niinku... Ihan niin kuin mä olisin mukaan tarkistanut sen tässä yksi päivä, mutta... Eihän mä nyt muista. No, tarkistetaan ja laitetaan tuohon tekstiä. Kyllä. Joo, sen verran mä katsoin, että tätä ei löydy kuin muuta kuin niinku fyysisenä kirjana meiltä. Mutta mulla on vähän semmoinen käsitys, että nämä varmaan löytyis, mutta tarkistetaan. Tarkistetaan. Ja. Meidän tyyli. Tarkistetaan. Joo, mutta siis nyt niinku tälleen korona-aikaan, kun ei niinku mitään saa tehdä tai ei voi niinku mennä minnekään, niin nyt olisi niinku aikaa tämmöiselle. Joo.
kodin järjestämiselle. Mm, ja varmaan muutenkin ihan hyvä semmoista tunteiden tutkiskelua. Kyllä. Ja Netflixissähän on myös sarja tähän, että missä tämä Maria sitten niinku amerikkalaisten kodeissa niinku vierailee ja auttaa heitä niinku sen prosessin läpi, että aina niinku yhdessä jaksossa on yksi perhe. Joo. Ja yksi kausi sitä on tullut, ja muistaakseni olisikohan peräti toinen kausi tulossa. Joo. Että jos sattuu Netflixin omistamaan, niin semmoinenkin vinkki. Kyllä. Yes. Joo, ehkä siinä meille opastusta. Joo, ehkä se tältä kertaa, niin jätetään asia hautumaan ja toivottavasti tästä sai jotain intoa. Yes, seuraavan kertaan. Moi moi. Moi moi.